120 ja oikein niin helppo. 8 ja vasen täys. 8. Oikeeri sisältä ja vaseri ehkä jouhee ahdas sisältä. 8. Vasen täys. Vaseri ehkä jouhee sisältä tumppuun. 120. Vai vaseri lyhyt. 8. Nyt oikeeri ehkä jouhee ahdas. Tolpat. 8. Ja oikein täys. 250. Oikea laita vasen pitkä nopee. Ja nyppy täys. 120. Oikeri ehkä jouhee ahdas. 8. Vasen täys. Saattaa nyt oikein pitkäri miinus kirraa kallio sisällä. Älä mene se kallio saada pois. 120. Vasen täys ja oikein täys yli nypyn 100 ja oikein nopea risteys. Tää tulee sitä pölyä välillä. Puista on. Vaseri helppo 7. Oikeeri helppo yli nypyn 100. Oikein täys sumppuu ja vasen täys. 120. Nyppy 3 ja vasen pitkä nopea. Kirraa ahdas silta. 5. Vaseri miinus. Vasen eri. Ja nyppy oikein pitkä hidas. Kirraa vettä vähän. Ja vaseri jouhee. 7. Nyppy vasenlaista oikein eri jouhee. 8. Nyppy eri plus hyppää. Ja oikein eri yli nypyn hyppää. 100. Ja nyppy 3. Oikein eri miinus. Toista nyppy 3 oikein eri miinus. 5 ja oikein pitkä eri, ehkä jouhe yli nypyn. Ja nyppy täys. 8. Nyppy vasen laita 4 ja oikein nopee sumppuun. Ja vasen eri ahdas. 4 ja nyppy vasen eri miinus sumppuun. Oikealle oikein pitkä hidas kivi sisällä. 3 ja vasen nopee. 5 ja vasen täys. 8. Oikein miinus sumppuun. Vasen eri kivi sisällä. 5. Ja vasen nopee sumppuun. Oikealle 2. Pitkä hidas risteys. Kirraa. Ahdas silta. Ja vasen eri helppo. Oikein helppo saada. Vasen nopee risteys. Saada. Vasen eri helppo. Ja oikein. Yli nypyn 7. Oikein helppo yli nypyn 150. Oikein täys 8. Vaseri helppo ja oikein helppo risteys 7. Oikein täys yli nypyn 200. Vasen täys 150. Oikein jouhe yli nypyn 5 ja oikein eri sisältä. Nyppy vasen täys. 100. Nyppy 8. Oikein nopee yli nypyn. 8. Ja oikein hidas risteys. 7. Ja oikein täys. 150. Vasen pitkä eri. Ehkä jouhe yli nypyn. 100. Nyppy täys miinus. Hyppää. 8. Oikein eri helppo. 8. Oikein täys. 7. Nyppy oikein täys. 100. Nyppy oikealle 4. Oikein eri ahdas. Kivi sisällä. 8. Ja nyppy oikein täys. Ja vasen pitkä täys. Yli nypyn. 150. Oikein eri ahdas. 7. Ja oikein pitkä eri jouhee. 8. Ja vasen pitkä täys. Ja oikein helppo ahdas. 100. Oikealle oikein pitkän hopee. Ja nopeen 8. Ja vasen eri tiukka kivi sisällä. Ja oikein täys yli nypyn. 150. Vasen eri helppo. 100. Vasen eri tiukka ahdas.
Vasen eri. 9. Oikealle vasen hidan risteys kanko sisällä. Oikein täysyli nypystä 20. Vaseri jouhee. Jatkuu tuosta jouhee. Jatkuu vasen pitkä täys 200. Oikeri helppo 8 ja vaseri miinus tarkkana. 100. Ja nyt vasen täys. 100. Oikein eri. Ehkä pyöree. 150. Oikein täys ja nyppy vasen täys. Ja oikein täys. 150. Vasen nopea sukku ahdan. 4. Ja oikein nopea tolppa sisällä. Vaseri helppo. 8. Vasen eri sukku. Oikein täys. 8. Vasen täys. 200. Huomio. Vasen pitkä hidas. 8. Ja oikein eri helppo. 4. Oikein pitkä nopeen kirraa sukkuun. Vasen eri. 5. Vasen pitkä nopee. 300. Ja hyppy täys. 200. Hyppy oikein täys. 200. Nyppy täys. 200. Huomio. Nyppy 110 ja vasenhidan risteys kivet sisällä. Nyppy täys. 100. Oikeeri ehkä jouhee. 350. Oikeeri jouhee ahdas. 8. Vaseri helppo lyhyt. 120. Oikeeri tiukka. 8. Nyppy vasenlaita 4 ja oikealle oikein nopea kivi sisällä. 5. Oikein eri miinus. Oikein täysyli nykyn. 7. Vaseri helppo. 7. Vasen nopea ja oikein tosi hidas. 9. Ja vaseri miinus. Miinus. 5. Ja vasen pitkä nopea. 100. Oikein eri miinus ahdas. 4. Oikein hidas. 8. Vaseri jouhee. 8. Oikein nopee kirraa. Vaseri helppo. Vaseri eri sumppu. Oikein nopee. Vaseri helppo. Pitkä nyppy täys. 8. Vaseri jouhee ahdas. 7. Oikein eri miinus. 140 ritteys vasen nopee kirraa. 100. Oikein eri helppo. Oikein nopee kiviä sisällä. 3. Ja vaseri miinus. 200. Vaseri helppo. Matti sisällä. 200. Vaseri helppo, patti sisällä. 100. Ja vasen pitkäri miinus, urat. 8. Ja oikealle. 2 vasen hidas, paha kivi sisällä. 150. Oikein nopee, syvä turrat. 150. Nyt täys 120.